vaan taas työskentele ravi. Puoli pidäte pohja. Puoli pidäte pohja. Puoli pidäte pohja. Jep. Taas työskentele laukka. Puoli pidäte pohja. Puoli pidäte pohja. Jep. No, sit korjaat laukan. Tää laukka ei lujempu. Lyhyt aktiivinen laukka. Hyvä. Noin. Ryhtiin. Hyvä. Ja ihan maltat sen, sulla ei ole mikään kiire siellä linjassa. Malta. Hyvä. Noin.